No niin, terve kaikille. Tänään puhutaan iPhone Foldista, joka on sitten tulossa syksyllä. Kyseessähän tulee olemaan Applen ensimmäinen taittuva iPhone, niin sillä lailla tämä on kyllä aika kiinnostava julkistus. Julkistusta odotetaan joko iPhone 18 Proon kanssa syksyllä, joka on kaikkein todennäköisin, tai sitten itsekseen joulukuussa. Ja sitten varmaan kaikkein tärkeimpänä, kun kyseessä kuitenkin taittuva puhelin on, niin näyttöä. Niin näyttö tulee olemaan toisin kuin monet muut taittuvat puhelimet, niin se tulee olemaan enemmän niin kuin iPadin mallinen 4:3 malli. Ja näyttöjen koista sitten, että ulkonäytöksi arvellaan 5,5 tuumaa ja sisänäytöksi 7,8 tuumaa. Tästä tulee sitten olemaan pienempi iPhone ja se on myös semmoinen vähän leveämpi ja lyhyempi. Ja näyttö tulee sitten olemaan 120 Hz OLED, niin kuin tyypillisesti on ollut iPhoneissa jo pidemmän aikaa. Ja sen takia, koska tämä on taittuva puhelin, niin tässä ei tule olemaan myöskään Face ID kasvojen tunnistusta, vaan Touch ID sen sijasta. Ja näytössä ei ole oikeastaan minkään tyylistä näkyvää taitekohtaa, että se on vähän samantyylinen kuin Oppo Find N6. Ja lassi tulee olemaan myös aika ohutta, kun pitää olla. Toi taittuva kohta tulee olemaan arviolta noin 0,15 senttiä tulee olemaan se alastaittuva osa. Ja eipähän siinä nyt mitään hirveästi ihmeellisempää. Ai niin, ja käyttöjärjestelmä tulee olemaan vähän samantyylinen kuin iPadissa, että sillä pystyy useampaa sovellusta yhtä aikaa olemaan siinä näytöllä. Vähän yksinkertaisemmasta on kuitenkin kyse. Ja tässä puhelimessa tulee olemaan 5400-5800 mAh akku, ja kuten iPhone Airissä, niin tässä ei myöskään tule olemaan minkäänlaista SIM-korttipaikkaa kuin eSIM. Ja suorituskyvystä tulee sitten vastaamaan Applen uusi A20-siru. Tästä ei ole ihan varma, että onko se Pro. Itse henkilökohtaisesti ajattelin, että tulee olemaan Pro ja 12 GB RAM-muistia. Ja tallennustila alkaa 256 GB. Ja sitten kameroita. Kamerat tulee olemaan aika tyypilliset, että se perus pääkamera ja ultralaajakamera. Mutta taittuvasti puhelimesta tyypillisestikin, niin tässä tulee olemaan 2 etukameraa. Toinen siinä ulkonäytössä ja sitten toinen siinä sisänäytössä. Että siinä sisänäytössä todennäköisesti tulee olemaan pelkkä se kamera eikä Face ID:tä ollenkaan. Ja tietenkin, kuten moni muukin taittuva puhelin, niin tässä tulee olemaan erittäin hintava laite. Ja täällä on niinku arvioidut hinnat. Eli 256 GB tulee maksamaan suunnilleen 2320 Yhdysvaltain dollaria, 512 2610 ja 1 teratavun 2900. Onhan nämä hinnat nyt aika korkeat, mutta onhan ne muissakin taittuvissa puhelimissa, että mitä arvelet, onko sen arvoinen?